Terve! Ollaan Vanha Autti Campingissä, Suomen ainoa majoituspaikka, missä on 7 vesiputousta noin 1,5 tunnin ajomatkan päässä. Kuusamo Oulanka pääsee lähelle, mutta ei ihan yllä samaan. Ja onhan tää mahtava paikka, tästä pääsee nopeasti liikkuu ja Koro-oma Rotkolaakso on ihan tuossa kupeessa. Voi valita sitten minkä mittaista reittiä kävelee. Mutta kaikki 7 putousta löytyy tältä videolta, kannattaa pysyä mukana. Tsekataan minkälaista köngästä tulee vastaan. Rovaniemen Vanttauskoskella Vähänojan köngäs. Suomen ainoa tiimalasi putous. Ne vesi tulee tuolta leveämmästi ja puristuu tuommoisen kiilaan, että taas viuhkana leviää siitä alas. Ja näin siitä muodostuu tuommoinen tiimalasi. Tosi hieno, vähävetinen putous, mutta aivan tosi hieno tuo muoto. Köngäs. Tätä on laskettu jopa 16 metriä korkeaksi putoukseksi Auttijoessa. Pieni esteettinen virhe on tuonne yläjoutsulle tehty rakennelma, mutta silti tässä on vapaata pudotusta paljon. Ja vettä suomalaiseksi putoukseksi myöskin riittää. Palojoen palokengäs posiolla Rovaniementien vieressä vanha tämmönen parkkipaikka, jossa on ollut asfalttia. Tähän pystyy hyvin jättää autoja. Niin kuin kuulette, niin Rovaniementie on tuossa ihan vieressä. Tästä lähdetään sitten Palojokea alajuoksulle. 500 metrin päässä suurin piirtein pitäisi olla se palokengäs. Tästä menee polkukartalla. Katsotaan mitä tulee vasta. Matkalla Palokönkäälle. Ja Palojoki on lähes pelkkää koskea ja tämmöisiä pienempiä putouksia on tässä useita. Opasteitahan ei ole siltä parkkikselta, mutta hyvä polku johtaa tähän ja näkee, että tässä ei hirveästi väkeä käy. Potentiaalia tällä kohteella olisi kyllä. Tämä on todella hieno. Tuo veden kirkkaus menee suoraan sydämeen. Se on niin raikas. Tulee oikein semmoinen mieli, että tosta kun hörppää vähän, niin hyvä voima. Sijaitseva putous laskee Koro-oma Rotkolaakson länsipäässä ja pysty suora ja siitä harvinainen, että löytyy tämmönen kalliolippa, jonka alle myös juuri ja juuri aikuinen sopii. Tää on ihan tässä putouksen vieressä. Varmaan aika mystillinen paikka on ollut aikoinaan.
tapauksessa on toi Koivuköngäs, mikä onkin yksi näitä tunnettuja putouksia. Ja sitten sen lähellä on Alaköngäs, vähän tuntemattomampi. Koivuköngäs, tässä se on. Hieno putous, tommonen loiva luiste tulee tuolta. Ei ihan pysty suoraan, mutta vesi tippuu ja kohisee hienosti. Jälleen kirkasta vettä ja... Uskomaton elämys saada kokea näin monta, näin hienoa putousta samaan päivään. Ja hei, meillä on vielä yksi Alaköngäs. Eli tästä alajuoksu on 500 metriä samassa joessa. Ja sen jälkeen lähdetään vanhaa otin saunaan muistelemaan, että mitä kaikkea tähän päivään sopii. Just tuli täyteen toinen 32 gigan portti tässä kamerassa ja toista jo viedään ja muut kamerat päälle. Materiaalia on. Vain posiolla voit kokea tämän Suomessa. Kaikki on ollut hienoja. Ja mikä ihmeellisintä, niin me ei ole nähty pojakaan yhtä ainutta muuta ulkoilijaa täällä. Edes Autti Könkäällä. Siellä oltiin toki aikat ja onko nämä muut nyt sitten sen verran tietämättömiä vielä matkailijoita, että ei osaa löytää. Tänne Alakönkäälle tuli suora polku tuolta Koivukönkältä, mikä on tuon vaellusreitin varressa. 500 metrin pisto pökkää suoraan tähän putoukseen. Ja tää on tosi hieno putous. Tässäkin putouksella on koskikaran pesä. Jos äsken olisi ollut lopuksi 300 milliä tuossa, niin olisi tullut hieno kuva, että koskikara lentää taustalla putoukseen. Nyt oli kiinni tää laajista. Ei paljon karoja erota. Se on Korouoma Saukkovaaran pysäköintipaikalta. Mars sisään. Tänne on tehty tämmönen opastaulu pömpeli. Se on muuten hienot kattoikkunat. Kierretään tänään nyt tää 5 kilometrin lenkki ja siinä pitäisi olla hienoja näköalapaikkoja ja yksi putouskin pitäisi sopia tähän matkalle. Saukkoajan putous Korauomassa. Onhan tässäkin hieno korkea putous. Vettä ei ole paljon, mutta täydentää mahtavasti tätä Suomen tiheintä vesiputouskeskittymää. Sopii tämän 5 kilometrin patikointireitin varrelle, mikä on Korauomassa tämmöinen lyhin rengasreitti. Ollaan sitä pojan kanssa kiertämässä ja jatketaan tuosta nyt sitten taukopaikalle. Tässä Saukkoajalla on erityisesti se, että tuo veden ääni on, se ei ole semmoinen pauhaava, ei missään tapauksessa raivoava, vaan enemmän semmoinen pulputtava suihkulähdetyyppinen hento, rauhoittava ääni. Ja tästä löytyy paljon semmoisia pieniä putouksia, mitä voi sitten kuvata ja yksityiskohtia saada mukaan kuvia. Korouoman 5 kilsan patikka lenkillä suosittelen lämpimästi näitä kanjonilaavuja, koska niitä on kaksi niin monikossa. Tästä on tosi hieno maisema joen varta tuonne rotkoseinälle ja tässä on todella kaksi laavua samassa paikassa, että aika harvinainen laavupaikka siinä mielessä. Tuolla meillä makkarat pojan kanssa tulollaan ja tässä taustalla on se toinen identtinen laavu. Talvisin Korouomassa on jääputouksia ja tää ruskea virtaa yksi niistä. Tuolta jonkunlainen puro tulee tonne ylös ja sen
Vesi tippuu tosta. Nytkin siinä pieni putous on. Ei paljon tuu vettä. Silta menee sinne ruskeavillalle. Korouoman nousuihin on tullut osa ja loppuihin tulossa tämmöset viimeisen päälle hienot köydet, että on näitä hyvä kiivetä ja kaikki sillat on myös uusia, mistä me on menty. Että reitti on kyllä todella hyvässä kunnossa. Vaativa reitti on tää vitonenkin. Että en huonojalkaisille voi suositella. Mutta näköala on niin valtava, niin tästäkin nyt näyttää, että ei voi kuin haukkoa henkeä. Korouoma-alueen 7 putouksen valtaus on nyt tehty ja reissu loppuu tänne Korouoman Hannun kallion näköalapaikalle, mistä on erinomainen näköala tonne Rotkoon. Rauhassa on saatu tänään tehdä taivalta muutama matkaa ja on nähty niin kuin eilenkin, niin hyvin hiljaista on ollut ja yhteenvetona voisi sanoa, että hienot putoukset, missään muualla Suomessa ei näin lyhyellä välimatkalla ole näin montaa putousta. Oulanka on lähellä, ei ihan yllä samaan Korouomaan tässä mielessä ykkös vesiputousbongauspaikka Suomessa. Osa putouksista on toki pieniä, mutta silti todella kauniita. Ja täällä tietysti on bonuksena se, että tää maisema on muutenkin todella ulppea. Mennään. Autti Köngäs. Etsi, mullahan on tuo, mitä mä just tarkoitin. Morjens. Kuvakulmilla Autti Köngäs -osio. Korouomalla Rotkolaakson. Palojoen palokengäs pösiöllä.